Tervetuloa Hostin-palvelun järjestämään webinaariin, kuinka tekoälyä käytetään sisällöntuotannossa. Mehän ollaan syksyllä pidetty ensimmäinen webinaari tähän aiheeseen liittyen, mutta se sai niin huikean suosion, joten me haluttiin järjestää myös toinen. Ja siellä on varmasti linjoilla paljon ihmisiä, joille Hostin-palvelu on tuttu, mutta teille, joille se ei ole, niin meiltähän saa domainit, eli verkkotunnukset. Voit tehdä kotisivukoneella vaikka kotisivut yritykselle tai itselle muuten, tai sitten web-hotellilla hostata vaikka WordPress-sivuston. Mutta tänään meillä on Antti Merilehto, tekoälyn tulkki paikalla, ja me päästään seuraavan tunnin aikana käsittelemään tekoälyä käytännönläheisesti. Antti, mitä meillä on edessä? Me katsotaan yrittäjän näkökulmasta. Tämä on yrittäjille tehty ja suunniteltu webinaari. Tämä on jatko-osa, niin kuin Paula sanoit. Ja samaan aikaan, jos tuut tähän, että on ensimmäinen kerta, kun kuulet aiheesta tai olet parissa, me käydään lyhyesti kertausta. Meidän on hyvä ymmärtää, miten nämä työkalut toimii, mutta sitten me mennään sisällöntuotantoon, katsotaan vähän, millä tavalla me pystytään hyödyntämään hakukoneoptimointuja sisältöjä, mihin nämä laitteet tai ChatGPT, mitä tänään käytetään, mihin se pystyy. Katsotaan sitä sisällön tuotantoa. Meillä on tässä esimerkki yritys, mitä käytetään. Kerro myöskin noista, millä työkaluilla voidaan tehdä kuvia. Me ei sinne mennä, mä näytän esimerkkejä niistä, mutta se on ihan oma paikkansa. Mutta katsotaan myöskin somepostauksia, markkinoinnin myynnin kehittämistä. Eka noin 20 minuuttia käytetään siihen, että mä hiukan kerron. Sitten mulla on live-demoja ja sen jälkeen niin mennään vielä yhteiseen osuuteen. Sitten meillä on chatti on käytössä ja sieltä pystytään katsomaan läpi, että mitä kysymyksiä tulee, mitä huomioita ja myöskin tästä tulee nauhoite, mikä se tulee joko. Kyllä, just näin. All right, eiköhän me aloitella. Hyvä. Otetaan toi mun presentaatio tuohon esille ja päästään tonne katsomaan. Hei, siinä ollaan. Paula, kiitos. Kiitos. Lähdetään tämän pariin. Eli kun me katsotaan tekoälytyökaluja, ja musta on ihana tämä meidän sovittu webinaarin aihe, tehosta sisällöntuotantoa, koska aina välillä mä kuulen sen, että tekoälytyökalut, nämä on niin paljon ja tässä on, että tehostaminen on vain yksi asia. Mutta erityisesti, jos olet yksinyrittäjä tai sulla on pieni tiimi tai sulla on ympärillä vaikka freelance-tekijöitä, niin näiden työkalujen avulla me pystytään kyllä, päästään katsomaan monenlaisia erilaisia työkaluja, mutta mennään sinne hyvin arkeen käytäntöön, kun lähdetään katsomaan. Sen verran mä totean täältä oikeastaan matkan varrelta. Mä oon itse 10 vuotta tehnyt tekoälyn kehittyneen analytiikan kanssa töitä, niin kyllä me ollaan uuden äärellä. Tässä on tuntematon maa terra incognita, silloin kun karttoja piirrettiin ja sitten oli aika paljon riskejä, oli punaiset lohikäärmeet ja mitä kaikkea siellä oli. Niin kyllä me tässä nähdään se, että meillä on ihan uusia ajatuksia, uusia työkaluja käytössä ja jo pelkästään niillä tämän päivän ohjeilla, niin pääset käyttämään näitä silleen, että niitä riskejä ei kauheasti ole. Mun omasta taustasta, mä itse kun käyn koulutuksissa, mä aina tykkään kuulla, että millä linsseillä ihminen katsoo maailmaa. Ja mä oon perustanut ensimmäisen yrityksen yli 20 vuotta sitten, välillä on ollut muillakin töissä, mutta yrittäjänä ehkä se tärkein mun näkökulma maailmaan on se, että oli tuote tai palvelu mikä tahansa, niin jos joku yrittäjä itse tai joku hänen tiimistään ei myy ja markkinoi, niin sitten ei tarvitse tehdä paljon muutakaan. Eli kyllä se myynti, markkinointi on se mun osa-alue, asiakas, miten asiakkaan maailma muuttuu. On myöskin, mä sijoitan yrityksiin, autan yrittäjiä, on hallituksissa, olen kirjoittanut kirjoja. Tällä hetkellä pääosa mun ajasta mä saan viettää yleensä vähän isompien yritysten kanssa, johtoryhmien, viestintätiimien kanssa valmennamme. Ja se on se mun tausta, millä mä tuun tähän. Tässä näkyy se
käyttöliittymä työkalu, mitä me tänään tullaan käyttämään. Et siis tarvitse välttämättä, meillä on niin tiivistä tunti, mihin tulee kysymyksiä ja vähän luento-osuutta ja demoa. Idea ei ole, että nyt samaan aikaan katsoisit toiselta ruudulta, että mitäs Merilehto puhuu ja samaan aikaan tekisit. Älä tee niin, vaan tee niin, että tänään ChatGPT on se työkalu, mitä käytetään, niin lataa tai luo itsellesi tili, jos et ole vielä luonut, se on ilmaiseksi käytettävissä oleva. Voit myöskin ostaa sieltä on 20 kuussa oleva versio, missä on tiettyjä etuja. Tänäänkin tuun käyttää molempia. Mutta tämä simppelisti on se käyttöliittymä, millä mennään. Jos et ole aikaisemmin käyttänyt, 2 tärkeintä asiaa löytyy tuosta alhaalle, missä lukee Message ChatGPT. Siihen kirjoitetaan se prompti, käsky, minkä mä annan tekoälyassarille, tekoälytyökaverille kokonaisuudessa, ja sitten mä painan tuolta nuolta. Ja toinen, mikä löytyy tuolta ylhäältä vasemmasta yläkulmasta, on tuon ChatGPT-tekstin vasemmalla puolella on toi vihko ja kynä. Joka kerta, kun mä vaihdan aihetta, mä otan uuden chatin. Tässä on niin kuin ne perusteet, millä mennään. Tänään webinaarin sisällössä me käydään läpi, nämä on osa semmoisia, mitä on tullut tuonne hosting-palvelulle palautteena, ja osa semmoisia, mitä mä oon kouluttanut satoja yrittäjiä Suomessa, niin lähitilaisuuksissa kuin webinaareissa, mitä sieltä on poimittu. Miten tehdään sisältöjä verkkosivuille, miten ideoida uusia somesisältöjä jo olemassa olevista, ja sitten katsotaan myöskin, että mitä työkaluja on kuvien tekoon. Ja tämä on sitä, mitä me käydään läpi. Mutta mä haluan myöskin pitää huolen siitä, että me vähän käydään läpi näitä työkaluja. Vaikka olisit käyttänyt aikaisemmin, niin hyvä ymmärtää, miten nämä työkalut toimii ja miksi ne toimii, kuten ne toimii. Ja katsotaanpa tuolta. Siinä meillä on GPTn selitys. Sanoista Generative Pre-trained Transformer, eli generoiva kuvaa, tekstiä, videota. Video on muuten semmoinen, mitä me tänä vuonna tullaan näkemään entistä enemmän. Tänään aina pitää rajata johonkin, tänään me ei käydä videotyökaluja läpi, mutta monet yrittäjät on saanut paljon apua näistä videogeneraattorityökaluista myöskin. Esitreenattu. Tämä on tärkeä. Eli kun me katsotaan ChatGPTtä, niin tämä on ennakkoon treenattu. Tämä on treenattu kaikella avoimen internetin materiaalilla. Ja mitä se tarkoittaa? Avoin internet, ei Kiina, ei Venäjä, ei vaikkapa Iran, vaan tämmöiset avoimet internetit, mihin on pääsy. Ja se tarkoittaa, että tämä materiaali on lähtökohtaisesti, suurimmat kielet on ihan niin kuin maailmalla muutenkin, englanti, sitten siellä on espanjaa, muita kieliä, mutta tarkoittaa myöskin sitä, että tämä on hiukan vinoutunut. Eli nyt jos mä vaikka pyydän ChatGPT, että mä kirjoita Paulalle kiitosviesti, niin saattaa aloittaa sen tekstin, että hei Paula, toivottavasti tämä sähköposti löytää sinut hyvässä terveydessä. No me tunnetaan Paulan kanssa pitkän ajan takaa, niin mä en lähettäisi tuommoista viestiä Suomessa. Englanniksi se on ihan ok. Hi Paula, hope this email finds you well. Se on ihan kiva terveys, mutta se on vinoutunut niin kuin tämmöiseen angloamerikkalaiseen ilmaisuun. Niin sitten mun kannattaa käskeä tätä konetta, että kirjoita eurooppalaisempi, kirjoita lyhyempi. Eli aina meidän pitää huomioida, että tässä opetusmateriaalissa on vinoumia. Sen lisäksi, että siellä on avoimen internetin sisällöt, niin me löydetään sieltä myöskin, siellä on paljon dataa, sisältöä, mitä vaikkapa tässä tapauksessa OpenAI, ja mallejahan on useita, nyt mä puhun tästä OpenAI-mallista, jota käytetään, niin he on ostanut ja lisenssoinut tuonne käyttöön. Ja muuntaja on se teknologia, mitä tässä hyödynnetään, me ei sinne mennä tänään, tämä aina välillä tuntuu sille, että hitto kun haluaisi, mutta tänään me mennään sinne yrittäjän arkeen. Sen mä sanon vielä, millä datalla tämä on opetettu, vastaa siihen ehkä yleisimpään kysymykseen, voinko mä luottaa siihen, mitä ChatGPT kirjoittaa, mitä tekstiä sieltä tulee. No, mä vastaan tähän kysymyksellä, voitko luottaa siihen, mitä luit netistä? Eli kun täällä on suomen kielellä vaikkapa, niin täällä on koko Wikipedia, mutta täällä on myöskin koko vauva.fi-sisällöt. Tai sitten täällä on kaikki Ylen uutiset, mutta toisaalta täällä on koko Ylilauta tämmöinen anonyymi, mihin ihmiset kirjoittelee välillä tosi karkeatakin tavaraa. Täällä on kaikki tämä. Eli se on hyvä muistaa, että kun me katsotaan näitä työkaluja, niin mihin käyttöön nämä on? Esimerkiksi tänään me tullaan käyttämään noihin somesisältöjen ideointiin.
Mutta tämä on hauska. Viimeksi eilen on tullut päivitys OpenAIlta ja heillä tulee tämmöinen vähän enemmän ehkä hakukoneen kaltaisia ominaisuuksia, mutta muistakaa tämä, ChatGPT ei ole Google. Eli sieltä voi löytää hyviä vinkkejä. Mä vaikka tänään tuun sanelemaan, niin usein kun mä sanelen sanelen ja näytän ihmisille, niin työpajoissa ihmiset, miten mä saan sanelun päälle? Mä sanon, että no sä voit kysyä sitä tuolta ChatGPTltä. Eli semmoisiin asioihin, missä me ei ole tekemässä jotain peruuttamatonta, niin niihin ChatGPT on oikein hyvä. Tai jos olet palkkaamassa uutta ihmistä, business lentää silleen, että huomaat, että tarvit apuvoimia, niin sen työroolin ideoimiseen, sen työpaikka-ilmoituksen ideoimiseen, aivan loistava työkalu. Älä missään nimessä käytä ChatGPTtä siihen, että kirjoitat sen työsopimuksen. Anteeksi. Eli jos se on tämmöinen juridinen aihe, niin älä käytä ChatGPT, koska ChatGPT, kuten kaikki kielimallit, hallusinoi, se voi keksiä sinne asioita. Vaikka antaisit sille tekstin, niin sen takia on hyvä muistaa, että miten näitä kannattaa käyttää. Ja usein kun mä koulutan, on paljon ihmisiä, joita se teknologia ei kiinnosta, niin mä oon pyrkinyt selittämään tätä, että tämä on paras kuvaus ChatGPT. Se on sanojen arvontakone. Ihan oikeasti on. Siis se arpoo sanoja. Joka kerta, kun me esitetään kysymys, millainen olisi hyvä työpaikka-ilmoitus myyjälle pieneen hattukauppaan, niin joka kerta se arpoo sanoja sen meidän promptin perusteella niiden todennäköisten joukosta. Siis ei todennäköisintä, vaan todennäköisten joukosta. Ja mitä tämä tarkoittaa, on se, että joka kerta jokainen vastaus on hiukan erilainen. Siellä saattaa olla samankaltaisuutta, totta kai, jos me kysytään sitä 10 kertaa, mutta jokainen on hiukan erilainen. Ja tässä tullaan yhteen asiaan. Tämä tuli vähän tuolta ulkopuolelta, kun agendan kysyttiin tekijänoikeuksista, niin peukalosääntönä se, että tekijänoikeuksia ei näille tekoälyn tekemille teksteille, kuville voi saada. Meillä ei ole siis tähän lainsäädäntöä Euroopassa eikä Suomessa olemassa, mutta mä en saa tekijänoikeuksia, mutta jos mä käytän maksullista laitetta, ohjelmistoa, vaikka noiden kuvien tekemiseen, mä saan käyttää niitä kaupallisesti, jos käyttöehdot näin sallii. Mutta on hyvä ymmärtää, että saan käyttää, mä voin käyttää niitä tekstejä. Tekstien osalta on vielä, me tullaan menemään tänään, kun puhutaan hakukoneoptimoinnista ja siihen, miten Google suhtautuu näihin teksteihin, niin puhutaan siitä, että meidän kannattaa muokata näitä tekstejä itse, koska Google, miten mä sanoisin, ettei nyt joku tartu näihin sanoihin, mutta semmoinen perus lyhyillä prompteilla, yksinkertaisilla prompteilla kirjoitettu teksti, niin sen pystyy aika hyvin veikkaamaan, ei varmuudella, mutta Google halutessaan, Google ei tarvitse olla varma todeta, että tämä on kyllä tekoälysisältöä. Meidän kannattaa niitä vähän muokata ja käydään tuossa muutamia prompteja läpi, miten se menee. Mutta mitkä on sitten niitä tekoälytyökaluja, joita yrittäjän kannattaa käyttää? Ja mihin kannattaa käyttää jo tänään? Ja tässä on tosi paljon erilaisia käyttötarkoituksia, mutta ehkä semmoinen, mihin mä haluaisin sut viedä, kun käytät aikaasi tähän, on se, että jatkossa yksi täysin käsittämätön asia, mikä tapahtui sen jälkeen, kun nämä kielimallityökalut tuli käyttöön, tekoälyn kielimallit, niin ei enää ikinä tarvitse olla semmoista valkoisen paperin pelkoa. Mä tiedän, on varma siitä, että tosi moni meistä yrittäjistä tietää tämän. Ollut pitkä päivä, vähän ohut lounas, sitten pitäisi vielä kirjoittaa, meillä on menossa jonkun vaikka yhdessä sovitun mainoslehtisen tai meillä on joku tapahtuma tulossa. Deadline on tänään 5, ne lähtee 5 eteenpäin. Kello on 3:15, hiki valuu, mitäs mä teen, vähän kynää ja näin. No nyt, rakas yrittäjäkollega, ei enää. Nyt mulla on käytössä ideointikumppani, mulla on käytössä mentori. Jos se vaikka on se, että meillä on tänään esimerkkiyrityksenä on toi kuvitteellinen Punavuoressa toimiva hattuparatiisi ja sitten meillä on tämmöinen Punavuoren korttelijuhla tulossa. Nyt pitää tänään laittaa sinne tekstit. Niin mä voin ottaa tämän koneen ja sanoa, että hei,
meillä on tulossa tämmöinen Punavuoren korttelikarnevaali, ja mä haluan sinne kirjoittaa tämmöisen tekstin, mikä kertoo Hattuparatiisi-yrityksestä. Auta minua ja kirjoita siihen, mitkä 3 kohtaa ainakin haluan mainita. Eli mä pyydän apua tai mä voin pyytää valmis tekstiä. Mitä muita esimerkkejä on? Jos olet palkkaamassa sitä ensimmäistä ihmistä ja pohdit just vaikkapa työpaikkailmoitusta, eli tekstien tekeminen. Tai sitten sinne verkkosivuille tulee uusi tuote, palvelu. Ehkä olet aikaisemmin myynyt tuotteita, nyt myyt palveluita. Tätä me tullaan katsomaan tänään noissa esimerkkeissä. Eli tulee jotain, olet uuden äärellä. Niin nyt sulla on käytössä jopa tuolla ilmaisella ChatGPT:llä sparrauskaveri. Suosittelen, että työt tehtäisiin pääasiassa päiväsaikaan, mutta ihan mihin tahansa aikaan vuorokaudesta pystyt saamaan sparrauskaverin avuksi. Ja tämä on ihan jokaisella käytössä. Tämä ei ole enää kilpailuetu. Tämä on ihan kuka tahansa ympäri maailmaa, kenellä on läppäri tai älypuhelin ja verkkoyhteys, niin voi hyödyntää näitä. Ja tämä tulee myöskin tuomaan pienyrittäjille paljon työkaluja. Mä itse sanon sitä, että jatkossa, nyt me puhutaan vielä tämmöistä hyvin varhaisen vaiheen työkaluista, mutta jatkossa esimerkiksi vaikkapa Exceliin tai Google Sheetsiin, niin meillä on käytössä natiiveja tekoälyavustajia. Mitä mä tarkoitan, on semmoinen, että jo nyt vaikkapa tuohon maksulliseen ChatGPT 20 kuussa, niin mä voin syöttää sinne Exceleitä ja pyytää tulkitsemaan, mutta ne on ikään kuin, ajatelkaa, että se Excel on staattinen ja mä pystyn sieltä saamaan visualisointeja, koonteja, mutta se Excel ei muutu. Nyt Microsoftin Copilotilla ei mennä tänään Copilotin käyttöön, mutta Copilotissa mä pystyn suoraan keskustelemaan sen Excelin kanssa, lisää sarakkeita, muokkaamaan. Ja mä kerran yhdessä seminaarissa kerroin tämän, niin sieltä tuli yksi ihminen, hän oli Word-ihminen. Hän sanoi, että mä en halua jutella mun Excelin kanssa. Mä sanoin, no, se on varattu tälle I Love Excel-pinssiporukalle. Mutta ymmärretään, että tänään me käsitellään tämmöisiä niin sanottuja standalone-työkaluja, eli ChatGPT, jos mä teen siellä vaikka sen sähköpostipohjan, mä joudun leikkaamaan sen, sitten mä liitän sen sähköpostiin tai mä otan sen sinne web-sivu-editoriin, sen tekstin. Mutta jatkossa nämä tulee olemaan hyvin monissa työkaluissa, mitä me käytetään. Tästä on kysymys. Ja sitten kun me pohditaan, että mitä ne on, niin hyvin yleisiä, mä otin tässä muutamia vähän eri, miten yleisiä ne on. Somemainontaa, monet yrittäjät, markkinointivastaavat kipuilee sen kanssa, että hei, että meillä on hampurilaispaikka täällä Seinäjoella, niin musta tuntuu, että mä oon kyllä kirjoittanut kaikki hampurilaisviikkojen mainokset jo moneen kertaan. Nyt mä pystyn antamaan ne hampurilaismainokset ja tekemään niistä uusia versioita. Mä pystyn tuomaan sinne, että hei, tässä on mun tyyli, miten mä kirjoitan, näyttää niitä mun tekstejä, kirjoita samalla tyylillä, että nyt meillä onkin toukokuun viimeisen viikon ajan barbecue, että meillä on tuossa ulkogrilli, missä meillä on hiiligrillihampurilaiset, mikä ikinä se onkaan. Sähköpostit, me ihan joka päivä kirjoitellaan sähköposteja. Jos se on helppo, nopea, tuskin siihen tarvii apua, mutta jos se on vähän pidempi tai sanotaan, että se on semmoinen sävy, mikä ei lähde helposti. Mä oon ottanut tuohon erityiseksi esimerkiksi tuon reklamaatiot, koska me ihmiset ollaan erilaisia. Osalle on helpompi asettua puolustamaan oikeuksiaan, että hei, tämä tuote tai palvelu ei ollut sitä, mitä haluttiin, reklamoin. Joskus se on hyvin konkreettista, että ollaan tilattu vaikka videotykki ja siihen on tullut naarmu kuljetuksessa, niin silloin se on aika simppeli, mutta katsotaan sekin tänään yhtenä esimerkkinä siitä. Ja se, miksi mä oon poiminut tähän eri asioita, on se, että tässä esimerkissä niin sähköposteja me tehdään joka päivä, reklamaatioita vähän riippuen. Jotkut ei tee kuin kerran vuodessa, jos sitäkään. Jotkut, jotka tilaa useammin tavaroita, palveluita, joutuu tekemään niitä useammin. Mutta sekä usein tehtävissä että harvoin tehtävissä. Ja tämä on oikeastaan se poikkeuksella. Mutta hei, kello on 20 yli. Mä haluan, että me päästään tuonne meidän lupauksiin. Yksi oli promptit. Miksi promptit on niin tärkeitä? Prompti on siis se käsky, kehote. Mä en muuten tykkää kehote-sanasta, mutta se on vaan mun, siis kehote on ihan, se on oikea, se on kotimaisten kielten tutkimuskeskuksen suosittelema sana, kun annetaan tekoälylle kehote. Mutta yhtä lailla aamulla, kun kävin suihkussa ja laitoin rollon deodoranttia kainaloon, niin kotimaisten kielten tutkimuskeskus on eri mieltä. Ei, Antti, käytössäsi oli
kiepporaikastin. Niin mun mielestä se on vähän pahvimakuinen, niin mä puhun prompteista, mutta on sama asia. Prompt engineering, kehotemuotoilu, sama, hyvä. Mutta tähän mä oon laittanut tämmöisen helpon 3-jakoisen promptin. Eli minkä takia me annetaan rooli? Tämä liittyy siihen kielimallin rakenteeseen. Eli siellä on valtava määrä tietoa avoimesta internetistä. Lisäksi OpenAIlla on 200 miljoonaa meitä rekisteröitynyttä käyttäjää, jotka koko ajan syötetään sinne lisää tietoa. Siellä on ihan valtavasti tietoa. Kun mä roolitan, mä käsken koneelle roolin, niin tämä auttaa konetta kaventamaan sitä, mistä se muodostuu, se todennäköisten sanojen joukko, mistä se alkaa poimia. Eli otetaan esimerkkejä tästä, mä puhuin vaikka siitä työpaikkailmoituksesta, mä voin sanoa, että hei, olet HR-ammattilainen, henkilöstöhallinnon ammattilainen, auta minua kirjoittamaan työpaikkailmoitus tähän myyjän tehtävään. Olemme helsinkiläinen pieni hattukauppa. Tämä voisi olla tämmöinen, koska siinä olisi rooli, HR-ammattilainen, tavoitetehtävä, kirjoita työpaikkailmoitus ja anna esimerkki sävy. Kerro jotain, mitä kone ei voi tietää, koska tämä kone ei vielä tiedä meistä mitään. Eli tämä ei tiedä sitä, että kuka minä olen. Joka kerta se lähtee puhtaalta pöydältä. Ja mä oon ottanut esimerkiksi tähän, nyt kun puhutaan sisällöistä, verkkosivun sisällöistä, blogihan on hyvin tyypillinen sisältö, niin siellä on, olet kokenut sisällöntuottaja, kirjoita blogin otsikkoideoita, tavoite on lisätä tietoisuutta uudesta palvelusta. Et vaikkapa meidän hattuparatiisi-firma, niin me ollaan aikaisemmin myyty hattuja, ja nyt jatkossa meillä on myöskin hatun muotoilupalvelu tai hattujen pesupalvelu, jotakin uutta. Niin nyt me halutaan kertoa tästä. Ja näiden avulla me päästään sitten reippaasti eteenpäin. Tässä on esimerkki promptista, hyvin simppeli prompti. Mutta generatiivinen tekoäly, laajasti siellä on paljon erilaisia. Kaikki nämä kielimallit, puhutaan LLM, tulee englannin kielellä sanoista Large Language Model. Suomessa puhutaan vain kielimalleista, niistä ChatGPT on yksi kielimalleista. Ja tämän myötä niin yksi asia, älä ota montaa työkalua. Vaikka sulla olisi Microsofti ja siellä Copilot, voit käyttää sitä, hyvä, ChatGPT, jos olet Google-ihmisiä, Gemini löytyy sieltä. Ja on totta, että edistyneillä käyttäjillä eri työkaluilla voi tehdä vähän eri asioita, mutta varsinkin jos lähdet alkuun, käytä yhtä työkalua ja käytä sitä ahkerasti, koska tässä mulla on Karppisen Antin kuvia, hän on tämmöinen kuvavelho, niin Antti käytti 21 lokakuussa tuommoisen renderöintiin siihen, että se saatiin kuvaksi 20 minuuttia. 2 vuotta eteenpäin, niin hänellä meni noihin sekunti per kuva. Eli vauhti on valtava. Ja sen takia, kun nämä kaikki työkalut menee eteenpäin, niin se on ihan satua, että yrittäjä ehtisi seurata eri työkalujen edistymistä. Ota yksi työkalu, käytä sitä. Jos sulla on työkavereita, sulla on tiimiä, niin muista pitää huoli, että teillä on selkeä ohjeistus, mitä työkaluja käytetään, miten niitä saa käyttää. Ilmaisiin työkaluihin tulee nyt peukalosääntö. Älä syötä sinne mitään, mitä et voisi jättää printtinä lounasravintolan pöydälle. Ei omia eikä kenenkään muun henkilötietoja. Älä syötä sinne mitään asiakastietoja, koska näissä malleissa laskenta saattaa tapahtua Jenkeissä ja GDPR-lainsäädännön mukaan me ei asiakastietoja voida käsitellä Euroopan ulkopuolella. Niin pelkästään näillä ohjeilla niin pääset jo oikein hyvin eteenpäin. Sitten tietysti, jos sulla on joku liiketoimintasuunnitelma, mitä haluat sparraa, sä voit miettiä, että onko tämä semmoinen, mitä kannattaa jakaa, mutta älä laita mitään asiakkaan tietoa sinne ainakaan. Koska tekoälyn arvo on se, että se vapauttaa aikaa arvoa tuottaviin tehtäviin. Ja tätä me halutaan ymmärtää. Mä näytän muutaman slaidin ja sitten me päästään tuohon live-demoon. Nämä 2 ympyrää on mun mielestä paras mahdollinen kuvaus siitä, millä tavalla ja missä tekoälytyökalut on apuna. Jos tuo isompi ympyrä on koko työpäivään käytettävä aika ja sitten tuo pienempi ympyrä siellä sisällä,
on se, mitä sä teet erittäin hyvin. Sä voit olla tosi kokenut omalla alalla ollut pitkään. Jos oot just aloittanut, niin ehkä se ympyrän pinta-ala on vähän pienempi ja no ei ole mittakaavassa. Mutta mun idea on se, että jos vaikka olet hevostarvikkeiden tukkuri, niin tuskin tämä pystyy ennustamaan, tai siis ei pysty ennustamaan oikein, että millaiset värit ja mitkä tulee, vaan nämä on semmoisia, sä käyt horse showssa ja eri tapahtumissa näet, mitä semmoiset edelläkävijät pitää, minkä värisiä. Ehkä sieltä alkaa tulla ideoita, mutta kun tätä tietoa ei saa kielimallille, eli toi sun kova ydin, niin älä oleta, että kone korvaisi sinut, koska ei korvaa. Mutta jos mennään tuon ison ympyrän laidoille, eli ollaan siellä asioita, mitä meidän on pakko tehdä, että voidaan tehdä sitä työtä, mitä tehdään, siellä tekoäly on apuna, niin sekä toistuvissa että satunnaisissa tehtävissä. On ne sitten sähköposteja, ehkä muistioita, voi olla, että meidän pitää sinne kirjoittaa vaikka se reklamaatio, mitä harvoin tehdään. Niin näissä asioissa tekoäly säästää aikaa ja me tiedetään se jo. Tässä on esimerkiksi Copilot, on tutkittu, että Copilot säästää jopa 30-70 minuuttia aikaa ihmiseltä, joka tekee puhtaasti päätetyötä. No sitten paljonko sun ajasta menee siinä, että teet koneella työtä, se riippuu tai tiimissä, mutta me nähdään, että tämä säästää aikaa. Ja nyt kun lasketellaan tuolle demoon, niin yksi kysymys, mitä multa kysytään usein on se, että no, miten Antti käytät vaikka sun työssä, kun teet esityksiä? No suurin osa näistä on käsityönä tehtyjä, mutta kyllä mä oon tässäkin esityksessä niin ollaan nähty kuva, minkä mä oon tehnyt tekoälytyökaluilla. Ja tässä mä oon käyttänyt englantia. Kuvatyökaluissa englanti toimii paremmin, muuten nämä toimii suomeksi aika hyvin. Erityisesti sitten noin niin sanotut paremmat mallit, eli vaikkapa toi maksullinen GPT-4-malli, niin se toimii vielä pienillä kielillä tai vaikka käännöksissä paljon paremmin. Mutta esimerkki tässä oli, mä halusin tämmöisen I Love Excel-pinssin, niin mä annoin koneelle käskyn englanniksi, luo pinssi, jossa lukee I Love Excel, valkoinen tausta. Tämä oli eka versio. Meidän ei koskaan kannata olettaa, että eka versio on se, mikä riittää, vaan tämä on pingiksen avaussyöttö, sitten me lähdetään harjoittelemaan. Mä sanoin, että joo, muuten hyvä, mutta mä haluan punaisen sydämen. No nyt jos huomaatte, niin toi teksti meni tuommoiseksi aika luovaksi. Excel, okei, hyvä. Nyt mä käskin konetta sitten, että ota aikaisempi teksti, taas muuttui vähän pinssi. Minusta tämä oli nyt ihan just sitä, mitä mä hain. Mä muistan kauppisajalta, että joillain oli tuommoisia I Love Excel-pinssejä. Niin mä halusin semmoisen, en löytänyt kuvapankeista. Mietin, että ei ole, mä teen tämän nopeammin itse, kun mulla on mielikuva, kun nyt mä otan meidän graafikon tähän työhön mukaan. Sitten mä sanoin, että hyvä, tämä on oikein hyvä. Mä tuun käyttämään tätä nyt PowerPoint-esityksessä, jolloin sen pitää olla 16:9 mittasuhteiltaan ja korkea resoluutio. Ja sitten mä annoin sen käskyn vielä koneelle, ja tämän kuvan ootkin jo nähnyt. Eli tässä on vaikkapa esimerkki mun arjesta, miten mä käytän. Tämä oli tehty ihan perus ChatGPT-4 työkaluilla, maksullinen 20 kuussa. Mä aina kerron tämän, mitä työkalua mä oon käyttänyt, koska näitä usein kysytään. Hyvä. Tässä kohtaa siirrytään tuonne demoon. Eli mä jaan täältä ruutua. Pistetään tuosta. Noin. Ja sitten mä otan täältä vielä teknikolta Pasilasta peukun ylös, että meillä ruutu näkyy. Peukku esillä, ruutu näkyy, voidaan mennä live-demoon. Oikein hyvä. Hei, kysymys, mikä varmaan nousee. Mä sanelen täällä, on vähän nopeampi, kun me tehdään tätä. Mitä näet, on se, mitä tapahtuu mun ruudulla. Niin mä sanelen, ja sanelun saa oikeastaan, mulla on Mac, mutta sen saa kaikkiin tietokoneisiin. Mä annan nyt esimerkin, koska tämä on kysymys, mitä tulee monessa työpajassa. Niin, että no miten mä saan sen käyttöön? Mä annan nyt vielä, rakas osallistuja, mä annan ohjeen. Älä rupea asentamaan tätä. Nyt voit tämän olla niin kuin semmoisella, me vanhat muistamme Offspringin levyn, mikä alkaa sillä, että sit back and relax. Sä voit olla ihan rennosti, mutta mä näytän esimerkkinä. Minulla on MacBook-merkkinen tietokone,
ja haluan saada siihen sanelun päälle. Anna minulle askel askeleelta ohjeet. Eli nyt mä annan promptin. Tähän mä en käyttänyt mitään, että olet mikrotukihenkilö, koska no niin, ihana demoefekti heti alkuun, jäi vielä sanelu päälle. Mun pointti tässä on se, että mä en ruvennut tekemään sitä kolmiportaista ohjetta tähän, koska tämä on hirveän simppeli. Se ei muutu, että millä tavalla mä otan käyttöön sanelun, on se mikrotukihenkilö tai ei. Eli tässä, tai sitten se voi olla PC mikä tahansa. Ja nyt mä otan täältä, mä kerroin, että täältä vasemmalta me saamme aina uuden chatin. Nyt mä vasemmalta nappaan uuden chatin ja lähdetään rakentamaan esimerkkiyritys. Mahtuuko hattu ruutuun tekniikka? Hyvä, yes. Vähän tämmöinen poikkeava hattu, tai siis toistaiseksi vielä. Mä uskon, että tämä hattuparatiisi, kuvitteellinen punavuorelainen hattukauppa, niin me tulemme valloittamaan Suomen Stetson-markkinan. Ja miksi mä otin tämän esimerkin? Mä itse pidän hatuista, mulla on paljon erilaisia hattuja, mutta mä halusin ottaa tämmöisen kuvitteellisen hattuparatiisi-firman, koska nyt tämän avulla me päästään katsomaan niitä sisältöjä, missä kohtaa nämä on ideoinnissa apuna, mitä täältä löytyy. Ja ihan alkuun niin me luvattiin tuolla, että me käydään myynnin ja markkinoinnin kehittämistä. Eli lähdetään vähän sieltä ylätasolta. Niin nyt mä pyydän koneelta, annan tämmöisen seuraavan promptin. Olet myynnin ja markkinoinnin ammattilainen. Olemme muuttaneet hattukaupan nimen. Aiemmin nimi oli Antin hattukauppa ja uusi nimi on Hattuparatiisi. Eli tässä kohtaa niin mä oon käskenyt tänne alkuun roolin ja mä käsken konetta, olet myynnin ja markkinoinnin ammattilainen. Ja sitten mä kerron, mitä me ollaan tehty. Olemme muuttaneet hattukaupan nimen ja tämä on tavallaan se tausta. Ja nyt mä annan käskyn siitä, mitä mä haluan, että kone tekee. Auta minua kirjoittamaan Facebook-sivulle postaus, jossa kerromme, että nimi on muuttunut, mutta palvelu on yhtä hyvää kuin ennenkin, samoin kuin valikoima. Eli nyt meillä on siellä pitää muistaa aina laittaa, ettei jää toi sanelu. Hyvä, mutta nyt tämä antoi meille tosi simppelin Facebook-postauksen. Katsotaan. Rakkaat asiakkaamme, olemme innoissamme ilmoittaessamme, että meillä on uutisia. Sitten se kertoo, että Hattuparatiisi, nimi on vaihtunut, palvelu intohimo teitä kohtaan pysyneet ennallaan. Ystävällistä asiantuntevaa palvelua, laaja monipuolinen valikoima. Eli kuten huomaatte, konehan ei tiedä, mulla ei ollut antaa Hattuparatiisin sivua, mulla ei ollut antaa siitä, että miksi näin on tapahtunut. Eli mun mielestä mä antaisin tälle niin kuin 7+, ihan kiva. Mä otan nyt muuten Hattuparatiisin hatun pois, tulee niin lämmin täällä studiossa muuten. Mutta mun idea oli se, että me saatiin pienellä, hyvin lyhyellä promptilla, me päästiin aika kivasti eteenpäin. Ja tämä voisi olla tämmöinen somepostaus, mutta otetaan eri puolilta näitä sisältöjä. Me ollaan poimittu esimerkiksi sieltä, mitä on tullut aikaisemmista yrittäjäkoulutuksista ja mitä pyydettiin. Eli nyt mä taas otan uuden chatin ja
kirjoitin alkuun tuon hattuparatiisi, koska mä haluan, että sen oikein kirjoitus on noin. Nyt mä haluan saada lehdistötiedotteen tekstin, koska nyt mä kerron sinne vähän taustaa. On uusi nimi kaupalle, joka aikaisemmin tunnettiin nimellä Antin hattukauppa. Nyt mukaan on tullut myös muita hattualan ammattilaisia ja siksi nimi vaihtuu. Olet viestinnän ammattilainen. Haluan, että kirjoitat lehdistötiedotteen, jossa kerrotaan nimenmuutoksesta. Eli niin kuin huomaatte, tässä kohtaa mä kerroin vaan sen pohjatiedot, annoin roolin, olet viestinnän ammattilainen ja annoin tehtävän, mennäänpä tuonne ylös, kirjoita lehdistötiedote, jossa kerrotaan nimen muutoksesta. Ei olla vielä nähty, mitä tuli, mutta lehdistötiedotteet yleensä tulee aika hyvin johtuen siitä, että lehdistötiedotteen rakenne on usein hyvin samanlainen. Lehdistötiedote julkaistavaksi heti. Mä en lue tätä kokonaan läpi, mutta siinä on lyhyt esittelyteksti, miksi uusi nimi. Huomaatte, nämä on hyviä, kun me tehdään näitä live-demoja. Tämä on hedelmällistä, koska niin kuin näette, tämä on keksinyt tänne tämän sisällön. Ja idea ei ole se, että mä lykkään tämän tämmöisenään ulos, mutta mä saan ideoita rakenteeseen, pituuteen. Tämä toimii, jos mä en ole viestinnän ammattilainen ja mä kuitenkin nyt haluan, voi olla ihan siis budjettisyyt. Mä en pystynyt tässä kohtaa palkkaamaan. Me ollaan ostettu niin paljon hattuja varastoon, että mä en pystynyt tässä kohtaa palkkaamaan uutta tekijää, niin millä tavalla mä otan apuja eri puolilta? Onko tämä yhtä hyvä kuin ammattilaisen tekemä? Ei välttämättä, mutta onko tämä mulla käytössä tämä avustaja mihin tahansa vuorokauden aikaan? Kyllä. Eli aina tässä punnitaan näitä. Mutta mä tykkään tästä. Alun perin yhden miehen unelmana aloittanut Antin hattokauppa on nyt kohonnut hattujen taivaaseen keräten ympärilleen joukon intohimoisia hattuasiantuntijoita. Okei, hattuparatiisi on enemmän kuin vain hattukauppa, sitten sieltä tulee Antti Virtanen ja hattuparatiisi. Eli täysin keksityt domainit, varmasti näitäkin, tässäkin varmasti Paula hosting-palvelu voi olla apuna, kun pitää domainit rekisteröidä sitten. Jes, sieltä tuli peukku, hyvä. Nämä on niitä esimerkkejä, minkä parissa mennään. Mutta nyt mennään sinne, kuten mä sanoin, miksi mä otin hattukaupan. Se, että me ollaan myyty aikaisemmin tuotteita. Tässä mulla on tämmöinen Atwood-merkkinen hattu, lännen hattu, Atwood Casey. Ja monet yrittäjät painii sen ongelman kanssa, että jos me myydään samaa kuin naapuri, ne voi olla vaikka vaatteita, ne voi olla, hattu on hyvä esimerkki. Nyt mä haluan saada siihen esittelytekstin. Niin millainen esittelyteksti, miten mä voin sitä valmistajalta, tukkurilta tullutta esittelytekstiä muuttaa ja miten mä voin olla siinä, kun mä tunnen mun asiakkaat, tai toivottavasti sä tunnet sun asiakkaat, minkä takia ne ostaa tiettyjä asioita. Niin lähdetään nyt tekemään tämmöistä hyvin hakukoneeseen menevää tekstiä, ja nyt varoituksen sana, tai ehkä odotusten hallinta. Ne, jotka tekee eri työkaluilla hakukoneoptimointia, SEOta, niin tämmöiset hakukonetyökaluthan maksaa 10 kuukaudessa usein niin kehittyneet. Tai voi sanoa mainonnan optimointi, SEM, Search Engine Marketing työkalut, niin ne on 10 kuussa. Mun esimerkki tässä tai vertauskuva on se, että jos meillä on kokki, joka leikkaa kalaa semmoisella pitkällä ohuella kalaveitsellä, niin ei oleteta, että meillä on Sveitsin linkkari, joka vaikkapa ChatGPT on tämmöinen monitaitoinen linkkari, niin ei odoteta, että me saadaan tällä tehtyä tosi paljon tai saman tasosta. Mutta lähdetään, mä kirjoitan nyt tähän, olen hattukauppias, myyn Atwood-merkkisiä hattuja, Casey on lännen hattu, joka suojaa auringolta. Mä tiedän, että mun asiakkaat haluaa tätä. Nyt mä oon kertonut kontekstin ja nyt
mä luettavuuden helpottamiseen otin pari riviä. Nyt mä annan tänne käskyn. Haluan, että kirjoitat minulle tuoteesittelyn noin 50 sanaa, jota käytän Hattuparatiisi-nimisen yrityksen verkkosivulla tästä tuotteesta. Hyvin lyhyt. Eli tämä on, mä tuun palastelemaan tätä, hyvin lyhyt. Yes. Hyvä. Jotta mä pystyn tekemään hakukoneoptimointia, niin nyt taas me emme pysty näillä eritoten ilmaisella, mä käytän 3,5 ilmaista versiota, niin mä en pysty tekemään tästä täysin hakukoneoptimointia, mä en pysty tekemään sitä kaikkea analyysiä. Mä voin tehdä toki, ottaa kilpailijoiden tekstejä ja analysoida niitä, mutta se mitä mä voin tehdä on se, että mä otan tänne muutamia termejä. SEO-termit, auringon suoja, suojapäähine. Mä tiedän, että esimerkiksi meidän pistetään tuonne vielä suojapäähine. Tätä käytetään paljon myöskin ihmiset, jotka on vaikka puutarhatöissä. Siinä on leveä lieri. Haluan, että kirjoitat esittelytekstin uudestaan ja pituus nyt noin 70 sanaa. Korosta näitä termejä ja että tämä päähine on erittäin hyvä ja suojaava esimerkiksi maataloustöissä. Yes. Eli nyt tulee, ja tämähän on tosi myyvä, tämä on tosi jenkki. Syy ei ehkä ole pelkästään se, että on lännenhattu, vaan tämä on nimenomaan sitä, mitä mä mainitsin. Tässä tulee hyvin erilaisia. Mutta esittelen ylpeänä AdWoodin Casey lännenhattuun. Tämä päähine ei ainoastaan lisää tyylikkyyttä, tarjoaa erinomaista suojausta auringolta, hyvä, vähän suomen kielessä, kestävä materiaali kyllä, tuommoinen maissi, hyvä. Mä nappaan tästä tämän mukaan. Mä haluan näyttää teille nyt mä vaihdan täällä, mä otan uuden chatin, mutta mä vaihdan samalla maksulliseen. Mä näytän vähän, mennään tuolla perinteisellä GPT-4, siellä 4O oli jo käytössä, mutta on esittelyteksti erittäin suositusta päähineestä, joka suojaa hyvin auringolta. Että teet tästä esittelytekstistä Facebook-postauksen. Esittelyteksti erittäin suositusta päästä ja täältä tulee Facebook-postaus. Hyvä. Eli nyt mitä mä annoin tänne ohjeeksi oli se, että mä kerroin mikä alusta, mihin me ollaan tekemässä. No sinne tulee suoraan emojit mukaan nyt tällä, kun mä teen ChatGPT-4, sieltä tulee, mä pysähdyn tohon noin, Casey lännenhattu, auringonsuoja, tyyli ja suojelu, mahtavaa, hyvä. Mutta täältä me nähdään, mitä sieltä tulee somepostauksiin. Tämä on yksi versio, mitä me saatiin. Haluan vielä jatkaa, koska meillä on myöskin, me tehdään paljon yritysasiakkaille kauppaa, LinkedIn on yksi meidän kanava. Tämä oli hyvä. Haluan, että kirjoitat uuden postauksen, joka menee LinkedIn-alustalle. Siellä ostajat ovat yritysostajia, jotka ostavat näitä esimerkiksi työntekijöilleen. Joten muuta tyylilajia niin, että kerrot kyseisen hatun hyödyistä vielä enemmän. Nyt mä taas selitin, mikä on alusta, nyt me mennään LinkedIn-postaukseen ja mitä mä haluan, että siellä korostetaan. Eli mä kerron sitä taustaa. Miksi mä en nyt maininnut, että olet sisällöntuottaja? No se on jo aika selvää. Kuka kirjoittaa näitä? Mä olisin voinut lisätä sen kyllä. AdWoodin Casey lännenhattu. Optimaalinen suoja ja tyylikkyys työpaikalle.
Etsittekö kestävää luotettavaa päähinnettä työntekijöille? Mä en sano, että tämä tämmöinen jenkkityylinen, hei Paula, mitä mieltä olet Paula, niin kuin vaikka myyntityössä? Ei välttämättä, mutta tässä on erinomaisia esimerkkejä siitä, millä tavalla me pystytään käyttämään, luomaan niitä somepostauksia, eli me ollaan luotu sisällöt, tehtiin se lehdistötiedote, ollaan tehty tuotetekstejä, ollaan pystytty ottamaan sinne sitä hakukoneoptimointia. Taas meillä on vaikka hakukoneoptimoinnista, näiden avulla voisi puhua 3 tuntia, mutta johonkin tarvii rajata. Ja tässä meillä on LinkedIn-alustan postaus. Että meillä on mahdollista vielä ottaa kysymyksiä, niin tässä kohtaa mä siirryn takaisin tonne esityksen pariin. Ja Pasilla näyttäkää peukalo. Ja kyllä, hyvä, näkyy. Yes, eli käytetään tässä vielä hetki siihen. Nyt käytiin näitä läpi. Sitten mennään kuvatyökaluihin. Ja seuraavat kuvat, mitä mä näytän, on maestro Antti Karppisen. Löytyy myöskin tuolta anttikarppinen.com. Hän on hyvin aktiivinen vaikkapa tekoäly Facebook-ryhmässä. Ja katsotaan muutamia esimerkkejä sieltä. Tämä on ihan tuore viime viikolta. Eli Antti loi Midjourney työkalulla hahmon, tämmöisen tässä tapauksessa malli. Jos katson tätä vaikka puhelimen ruudulta, niin aika vaikea sanoa, että onko studiossa kuvattu malli vai tekoälyn tekemä. Sen jälkeen Antti loi vaatemalliston, on hyvin kirkkaita värejä, arvostan, Antilla on silmää. Ja sitten Antti Karppinen yhdisteli. Eli nyt me otettiin se aikaisemmin luotu malli, sitten nämä vaatteet, mitkä on kuvattu. Nämä vaatteet voisi olla niin, että nämä on kyseisen paitaparatiisin mallistoa, ja ne on kuvattu studiossa ja leikattu tuohon. Mutta kuten huomaatte, niin malli ei siis mene siihen, että minkä muotoinen täällä on paita, vaan se menee mallin asennon mukaan. Myös tausta. Äsken jos edellisessä oltiin studiossa, niin nyt ollaan näyttää vähän New Yorkin alakaupungilta, missä mennään. Eli siellä on hyvin tämmöinen, voisiko sanoa, melko realistisen näköinen paikka, missä ollaan kuvattu, ja sitten näitä paikkoja voi vaihdella. Tämä on Antti Karppisen ominta osaamista, ja tämä nyt ei ole taas odotusten hallintaa. Jos nyt otat tänään Midjourneyn käyttöön ja Stable Diffusion työkalu, missä nämä on tehty, niin illalla ei synny tämän näköistä jälkeä. Antti Karppinen on pitkän linjan valokuvaaja, joka on omaksunut tekoälytyökaluja alusta saakka käyttöön. Hän kiertää ympäri maailmaa kouluttamassa. Tämä on esimerkki siitä, mikä on mahdollista kokeneelle käyttäjälle. Sen lisäksi mä halusin ottaa tähän vielä Antilta pari esimerkkiä, mitä hän on tehnyt yrityksille. Tässä on yhden tukun kanssa tehty kuvituskuva, mikä sitten vietiin eteenpäin. Tämä on Valion Aimo-tukku. Onneksi nyt on huolettomampi verkkokauppa. Eli lähdetty sieltä kuvituskuvasta hakemaan, tehty printit ja tuotu, yhdistelty. Yhden mä otin vielä todella tuore. Tämä on keskirinkelit, herkullisia rinkeleitä muuten. Ja siinä on yhdistetty ihan oikea elävä malli, mutta tuskin keskiyrityksen perustaja tuolla tai omistaja, niin tuskin hän on hevosen selässä ratsastanut, en tiedä, voi toki olla, mutta tavallaan tähän on tarkoituksen luotu tämmöinen satumainen maailma, mitä sitten on hyödynnetty. Ja vielä kerran, tässä työkaluina on ollut Midjourney, jolla tuo hahmo on tehnyt, Stable Diffusion, ja mikäli näiden pariin on kaipuuta, niin silloin ehdottomasti Antti Karppisen pakeille, hänellä on myöskin kursseja tarjolla. Koska näitä kysytään aina, niin vielä läpikäynti. Eli ChatGPT toimii myös ilmaisena ja saman hengenvetoon kyllä yrittäjä, niin toi 20 kuussa maksaa itsensä takaisin kyllä. Sieltä tulee yhteys nettiin, sieltä tulee paremmat mallit käyttöön. Aivan todella arvokasta. Copilot, Microsoftin tuote. Jos käytät yksityistilillä, eli vaikka Gmail-tilillä luot Microsoft-tilin, niin saat sieltä myöskin tuon GPT-4 käyttöön opiskelijoille erinomainen ratkaisu, jos ei se vielä ole oppilaitoksella itse käytössä. Ja Google-käyttäjille Gemini. Mä otin tästä
yhden oman esimerkin, mitä me ollaan tehty Kaffa Roasterin kanssa. Kaffa Roasteri on Punavuoressa oleva ihan oikea kahvipaahtimo, niin me tehtiin heidän kanssaan maailman ensimmäinen tekoälykahvi. Kahvi on sitä ihan samaa loistavaa kahvia, mitä heillä on, mutta se sekoitus on tehty kielimallin kautta. Ja tämä on vaikuttanut myöskin siihen Kaffa Roasterin liiketoimintaan. Se on nopeiten myyvä kahvi, mikä heillä on. He on myynyt sitä useampaan maahan kuin mitään aikaisempaa kahvia. Et tuli positiivinen ongelma, miten lähetetään Havajille kahvitoimitus. Eli hyvin konkreettisia asioita. Niin sen takia mä otan tähän loppuun, mitä tarkoittaa yrittäjälle se, että meillä on nämä työkalut. Tämä ei korvaa ihmistä. Mä otin Mihail Polanin avuksi. Se esimerkki on tämä. Matsushita-niminen yritys. Heillä oli ongelma 80-luvulla. He teki eka leipäkonetta kotioloihin. Siellä laippa pyörii, mutta eipä vaan taikina nouse. He soittaa leipurille, kysyy leipuri, miten vaivaat taikinaa? Leipuri vastaa, että minä sitä vaivaan. Ei auta. Voidaanko tulla katsomaan? Joo. Ja he näkee, että leipurin käden liike on tämmöinen epäkesko. Niinpä kaikissa leipäkoneissa tänä päivänä se laippa, joka pyörittää taikinaa, on epäkesko. Se imasee ilmaa, jotta taikina nousee, tulee kaunis leipä. Mutta tämä leipuri ei osannut tätä selittää. Tässä on Polanin paradoksi. Jokainen meistä tänään linjoilla, jokainen ymmärtää asioita asiakkaista, toimialasta niin, että me ei osata sanottaa sitä. Eli tämä on se sun sisempi ympyrä. Täällä kone ei ole sua korvaamassa, mutta sähköpostit, reklamaatiot, Facebook-postaukset, hei, nyt meillä on hiiligrilli hampurilaisia toukokuun vikaviikko, tulkaa maistamaan. Kirjoita postaus. Kaikki tämmöisissä ideoinneissa aivan valtavan hyvä työkalu. Senpä takia tutkimusmatkoilla koita löytää joku kollega, kaveri, toinen kanssayrittäjä, kenen kanssa harjoitella prompteja, jakaa onnistumisia. Pistäkää yhteinen WhatsApp-ryhmä, testatkaa, näyttäkää, koska näiden avulla te pääsette paljon nopeammin eteenpäin kuin yksin. KOK, ei kansainvälinen olympiakomitea, vaan kokeile itse. Jos sulla on tiimiä, ehdottomasti ohjeista on tärkeät perusohjeet löytyy, miten saa käyttää mitä työkaluja, mihin tehtäviin ja kouluta, koska tämä on taito, tähän voi harjaantua näillä vinkeillä, näillä ohjeilla. Mun nimi on Antti Merilehto, kiitos oikein paljon ja mennään tässä kohtaa kysymysten pariin. Hyvä. Täältä, jos lähdetään, mennään. Kiitos Antti, joo. Erinomainen. Tämä on niin lyhyt tämä tunti, tästä on paljon mitä haluaisi käydä, mutta mennään kysymyksiin. Mennään. Terhiltä, kuinka saat näyttämään tekstin sellaisena, että lukija tuntee sen itselleen tarkoituksessa minulta sinulle tyyppisesti? Tähän tulee helppo ja pidempi vastaus, 2 vastausta. Toinen on se, että sä tunnet sun asiakkaat. Et jos esimerkiksi suurin osa ihmisistä, jotka ostaa hattuja, ostaa niitä peltotöihin, niin silloin kirjoita sitä niin, että hei, kun teet paljon peltotöitä, tämä leveä lieri suojaa, kerro niistä hyödyistä. Jos taas ihmiset ostaa sen takia, että toi on tosi komea hattu, mitä se toki on, niin sitten tavallaan, että sun pitää tietää, mitä asiakkaat arvostaa. Tämä oli helppo vastaus. Pidempi on se, että jos olet segmentoinut sun asiakkaat, niin segmentointihan perustuu aina johonkin. Tarjousostajat, ne jotka ostaa aina tiettyyn vuoden aikaan, niin tämän segmentointiperusteen avulla me voidaan samaa esittelytekstiä, vaikka ton hatun, KC-hatun esittelytekstiä muokata erikseen. Ja vielä se viimeinen, jos sulla on paljon kanta-asiakasdataa, nyt puhutaan vähän isommista yrityksistä, niin sen kanta-asiakasdatan avulla pystyy opettamaan. Annelle kysyy, kuinka paljon pitää opetusta antaa ChatGPT:lle? Kannattaako sama opetusteksti antaa riippumatta siitä, minkälaista tekstiä kirjoittaa? Tähän pystyt maksullisessa GPT:ssä luomaan omia. Sä voit tehdä vaikka Annelen hattu GPT, jossa pystyt antaa sun omia tekstejä PDF-muodossa pohjalle. Tämä on taas jatkokurssin tavaraa, kun tätä tavaraa on niin paljon, mutta sanotaan näin, että puolessa tunnissa teet jo oikein hyvän. Jos sulla on 3-4 erilaista sun kirjoittamaa tekstiä, niin hyvin ehdit. Hyvä vastaus asiakkaan reklamaatio on myös tärkeä, hyvä, ja nyt huomasin samalla, että me ei reklamaatiotekstiä tuolla tehnyt, mä en lähde enää pomppimaan, niin esimerkiksi kun me ollaan saatu asiakkaan reklamaatio, niin mä voisin antaa vaikka, oletetaan, että me ollaan toimitettu hattuja, ja
oltiin vaikka myöhässä. Se voisi olla semmoinen, mikä riippuu meistä. Kyllä. Niin mä sanoin, että hei, kirjoita vastaus tähän reklamaatioon, pyydä anteeksi, että oltiin myöhässä, kysy millä tavalla voidaan, koska jos se oli vaikka joku tapahtuma, niin sehän oli tosi paha moka, mutta pellolle ne vielä ehtii. Eli mä saisin sieltä sen rakenteen, mutta taas hyvä vastaus tulee siitä, että me voidaan tehdä, muokataan sitä tekstiä itse. Hanna Lehtomäki kysyy, onko SEOn kannalta merkitystä, onko sanat taivutettuna vai perusmuodossa tekstissä? Suomen kieli on vähän vaikeampi kuin englanti, mutta pääasiallisesti ei ole. Googlen algoritmit alkaa olla niin kehittyneitä, että ne tunnistaa sanoja, ja nyt mennään taas ihan SEOn hakukoneen optimoinnin perusteisiin löytyy loistavia webinaareja, kursseja. Erik Huotari kysyy, voiko ChatGPT:llä luoda vaikka kokonaisen somestrategian, jotta se generoisi päivittäin postauksia vuoden ajaksi? Kyllä, voit tehdä sen. Mä toki suosittelisin, että menisit vaikka kuukausi kerrallaan. Mutta se vaatisi sitä, että sä ymmärrät, mikä on somestrategia, pystyt kysymään, mitä tavoitteita silloin, mutta sä voit lähteä ihan nollista. Ihan loistava kysymys. Haluan luoda somestrategian hattuparatiisille. Meidän tavoitteet on nämä. Tai käännä vielä tuolit. Kysy minulta 5 kysymystä, joiden avulla voit auttaa minua luomaan somestrategiaa. Aivan. Eli tavallaan siitä tulee mentori. Ihan loistava kysymys. Miten saa jaettua tämän webinaarin kollegalle? Me lähetetään siitä viestiä teille. Hyvä linkki. Ja sieltä tulee, Mika kysyy, onko reaaliaikainen verkkoyhteys saatavissa ChatGPT maksulliseen versioon tai muuhun AI-työkaluun? Kyllä on. Eli tuo maksullinen versio, ChatGPT 4 ja eilen ilmestynyt 4O-versio, niin niihin pääsee maksamalla 20 kuussa. Google Gemini ja sitä kautta sillä pääsee myöskin verkkoon, sieltä löytyy eri versioita, kuten myöskin tuo Microsoftin Copilot. Kaikista näistä löytyy se verkkoversio, jolla pystyy tekemään sitten vaikka hakuja, mikä olisi tuore tapahtuma. Kerro, miten Suomi sijoittui Euroviisuissa, niin se on tämmöistä. Ja sitten kun mennään, mä poimin tuosta vielä viimeisenä kysymyksenä mukaan tuli, millä tekoälytyökalulla voi antaa omia kuvia, muokata niitä tekoälyllä. Nyt mennään sinne Midjourney, Stable Diffusion työkaluihin. ChatGPT:tä pystyt käyttämään jo tänään. Jos otat puoli tuntia kalenterista tänään ja huomenna ja muistat käyttää sitä kolmiportaista promptia, anna rooli, anna tehtävä, kerro jotain, mitä kone ei voi tietää, niin alat saamaan jo hyötyä. Kuvatyökaluissa kannattaa varata vähän pidempi aika siihen, että niistä tulee hyödyllisiä. Joo, hyvä. Otan huikan vettä. Aika paljon asiaa tähän tuntiin. Paljon asiaa, mutta paljon toivottavasti hyödyllisiä vinkkejä ja ajatuksia ja ideoita, miten lähteä käytännössä tekemään itse ja opiskelemaan tämän parissa. Se on meillä varmasti kaikilla edessä. Kyllä, ja tavallaan varsinkin verkkosivujen tekeminen, jos teet niitä itse, se ideointi, niin hosting-palvelulta saa kaiken tarvittavan, mutta niihin sisältöihin nyt sulla on mentori, työkaveri, jopa voisi sanoa tämmöinen avustaja, jonka avulla voit ideoida, toteuttaa niitä tekstejä, muokata, vaikka sä olisit kirjoittanut tekstin valmiiksi, oikoluku, paranna luettavuutta. Kaikki tämä on mahdollista. Mun nimi on Antti Merilehto. Jos teidän yritykselle on apua tämmöisistä koulutuksista, valmennuksista, ollaan yhteydessä. Ja jo tässä kohtaa, katsoitpa sitten nauhoitteen tai livenä. Kiitos ajastasi. Kiitos. Kiitos Antti. Meni hyvin. Pow.